niin, pannaanpa hieman videollekin tätä Lapin reissua. Tässä ajelen kohti Kilpisjärveä. Iitto Suvanto ja Iitto oli tuossa vähän aiemmin ja kuten kuvasta näkyy, niin ruskaa täällä on, mutta ei ehkä ihan kaikista kauneinta ruskaa. Tunturikoivuista osasta on jo tippunut lehdet ja ehkä tuo maaruska paikotellen on kauniimpikin, mutta ei nyt sillä tavalla mitenkään hirvittävän huono, mutta ei todella loisteliaskaan kirkas. Lähestyn Kilpisjärveä ja sinne on nyt matkaa noin vajaat 40 kilometriä. Tuolla on kolme näköjään tuulimyllyä. Edessäpäin melko kuoppainen tie. Ja edessä tulee polkupyöräilijöitä kasvaan. Pitääpä varoa. Sieltä tulee vastaan vielä autokin kaiken hyvän lisäksi. Iso auto. Eli otetaanpas rauhallisesti tämä. No niin. Ne oli ilmeisesti paikallisia kalassa olevia päivineitä poikia. Mutta kuten näkyy, niin maisemat ovat aika lailla Lapin maisemia ja katsotaan nyt sitten, minkälainen päivä tästä vielä tulee.